Terve! Täällä ollaan Sallassa Naruskalla ja siinä edessäni avautuu Rautakuru. Sinne mennään minä ja mukana Arto ja sitten tämmönen kanavan pitkäaikainen katselija, joka tunnetaan nyt. Tämä reissu ei ole vaikkapa nimellä Säpööri. Ei sen enempää siitä, mutta polkastaan kaivukausia käyntiin ja tarkoitushan oli tulla tosiaan tänne niin Jomsa-biilillä. Mutta minä pannan eilisen minun puhua ensin vähän siitä. Kesän seikkailuja lähti sponsoroimaan Polarrengas. Olimme sopineet Polarrenkaalle Jomsa-biilille pientä huoltoa sisältä uudet renkaat ja jakopään vaihdon. Vietyneen auton huoltoon siinä paljastui kuitenkin hieman yllättäviä asioita. Joo, tässä on pikkuhetki kerennyt kulua, kun jätin tuon auton tuonne huoltoon ja sieltä mekaanikko soitti, että tähän vuotaa öljyä kuin seula. Että ei tähän kyllä kannata jakorempaa ruveta laittaa. No niin. Sain kuitenkin sovittua toisen kyytin tällaisen kanavan pitkäaikaisen katselijan avustuksella ja hän nimittäin lähti mukaan sattumalta juuri tälle reissulle. Tänään sitten olisi tarkoitus pikkusen tässä kierrellä ja vähän miettiä tulevan kesän suunnitelmia ja katsoa, että mitä me saadaan aikaa. Minä olen Jomsa ja toivotan teidät tervetulleeksi mukaan tänne kulohuudontakausi 23 avajaisiin. Täällä ollaan tutuissa maisemissa. Viime vuoden kuopan äärellä vähän uusia maistiaisia otetaan siitä, jos vaikka saatais pikkusen jokunen hitunen sieltä näkyville. Niin saadaan tämä kausi vähän niin kuin auki ja käyntiin. No niin, siinä oli heti ensimmäisessä vaskoilussa oli yksi sellainen pieni hitunen ja pistetään siitä vähän kuvaa tuohon ruudulle ja sitten lähdetään hakemaan seuraava setti. Niin siinä tutkiskellaan vähän nyt, että mitäs pirua siellä hiekassa on. Tässä on tämmönen paikka tässä jonkun matkaa päässä tuosta, missä viime kesänä kaivettiin. Niin tämmönen iso kivi, mitä mulla on katseltu pitkään, että tästä pitäisi koettaa ympärältä. Mutta tässä vieressä näyttäisi olevan niin melkein voi väittää, että se olisi kalliota, mutta ihan varmaksi ei voi vielä sanoa. Vahvasti näyttää siltä kyllä. On niin järjestyksessä nuo kivet. Ja sitten tuolla on tommonen pieni slice tuolla välissä näkyy tuossa kohtaa. Se antaisi ymmärtää, että se on niinku paikallaan vielä, mutta jos näin on, niin tämähän voi ollakin mielenkiintoinen homma. Nimittäin tulee heti monta ideaa mieleen, että miksi ei esimerkiksi kaiva tuosta päältä nyt. Sehän on ehjä kallionpinta. Glasiofluviaalisen toiminnan aakkosia taas, niin tuosta löydettiin tuo ehkä kallio. Tuossa, noin. Ja tässä on tämmönen jumalattoman iso kivi. Varmaan 10 kuutiota lohkari. Tai itse asiassa ainakin oletan, että on se irtokivi. Mutta tässä hienosti näkyy nyt tämä, kun vesi on tullut tuolta päin tänne. Niin tässä tämän ison kiven eessä, niin kattokaapa millainen kiviröykkiö tuossa. Ja tuo ei ole meidän tekoisia. Että se on tuohon kasannut iso vesivirta, niin nuo kivet pakannut ja veet jatkanut matkaa ja hiekka jatkanut matkaa ohitte. Nyt alkaa kyllä houkuttamaan kaivella auki tämä kiven ympäristö. Tai no, sillähän tuo tehtiin tuo monttu tuonne viime kesänä. Tai minä en ollut silloin paikalla, mutta sanoin, että kannattaa käydä se kaivelemassa. Ja nyt se paljastui, että jos tuo on kalliota, niin tämähän vaatii lisää tutkimusta kyllä. Mysteeri vastaalla. Joo, tommonen erikoinen murikka löytyi tuolta. Tuommoista epävästä hiekkakuolta. Painaa mahdoton, mutta ei se ainakaan tuo porkkana näitä siihen reagoimaan. Ei millään. Vähän on tommonen pikkusen apatiitin oloinen, mutta ei kuitenkaan. Omituinen murikka. Meidän. Niitä on joka paikassa koereikiä tehty. Ja tavaraa tuolla. Ja sitten onnistuu.
sateiden jälkeen tulemaan, oli helppo kaivaa siinä. Yksi reissun tavoitteesta oli lähinnä palauttaa mieleen, mitä edellisen kesän oli tehty ja näyttää paikkoja tällä säföörillä. Kiertelimme eri puolilla Rautakurua ja vähän katselimme monttuja paikkoja. Muutama uusi kuoppakin tehtiin kyllä. Joo, tää oli vähän liian kivinen kohta, missä kokeillaan tässä ja väitettiin, että vietämme vähän semmonen ruokatunti. Kävellään vielä pikkusen matkaa tuonne alaspäin. Tässä Suoltioen ja Tuonelanvirran rajamaalla, niin on tää kyllä melko jännätä kallio tässä, kun tälleen nousee esille nämä levyt. Tälleen menee hienoja luonnonrihloja, kun olisi vaan hiekkaa näissä. Sitten katsotaan, mitä seuraavaksi keksitään. Tää on vähän tämmönen rauhallinen päivä, mutta äsken me ollaan kyllä löydetty hyvin noita hitusia. Että melkein joka vaskollista löytynyt jotakin, että hyvin on kartoitettu. Tää on oikeastaan vanhoja montteja, me hirveästi uusia. Nyt oli eka uusi kuoppa, tehtiin tuohon kallioraosta vähän kaivettiin täällä alarajan lähellä. Toivotaan päästä. Lähdetään katsomaan semmonen yksi uusi paikka tässä aika lähellä meidän Rautakurua. Ja tästä on joku, ei ole hirveän monta 100 metriä, pitäisi olla kävellyt. Helppo kulkusta. Täällä on metsämiesten leiripaikka ihan selvästi. Eli mulla on niin tuossa. Ja vois nuo kivet olla sitten. Tämmönen kivikkomaisema löytyy täältä mäen takaa. Se meidän paikka on jossakin tuolla, ihan tuolla takana. Pitäisi olla jonkinnäköinen oja, niin käydään sitä ihmettelemässä. Tai ainakin yritetään. On kyllä jänniä maastonmuotoja. Aivan älyttömän jännän näköinen paikka. Tämmönen kivikumpu ja molemmilla puolilla syviä kuruja. Sitä saa miettiä, että miten nämä oikein on muodostunut. Jännä. Kohtu vaikea maastoa kulkea. Vielä ei ole pitkä matka tosiaan. Tää vai, onkohan se edes puolta kilometriä tai mitä pitäisi kävellä. Mutta kvartsia, että kyllä täällä jotakin potentiaalia näyttää. Mutta me pistän kamera pois, että me kaaju. Tässä se on tää kuru. Muistuttaa vähän Lemmenjoen maisemia oikeastaan. Pikkusen. Mennäänpä tuonne pohjalle ja katsotaan, löytyisikö me hiekkaa sieltä. Täällä on koemonttu käyty tekemässä. Aika vanhan näköinen on kyllä. Ei ole eikä täällä on käyty näköjään. Katsotaan, onko sinne hiekkaa vielä. Niin. Tai jos on hiekkaa, niin minkä näköistä hiekkaa silloin, kun ei vittis mitä tahansa santaa kaivella. Niin. Joo, tää on tämmönen melko lyhyt kuru, mikä laskee tuolta. Onko se nyt? Mikä silmä sun tuo nyt onkaan? Onko se niinku lännestä päin? Ja tuossa on pari tunturia tuolla puolella tai semmoista vähän isompaa kikkaret ja siitä läpi tulee tämmönen purkuoma. Aika kivikkoinen on kyllä, että voi olla, että jos on kultaa tässä, niin se on melko syvällä. Melko syvällä. Mutta katsotaan nyt, tosta otettiin vähän tämmöistä rinteestä. Josko sitten jotakin löytyisi, tuossa oli vaskaa paikka onneksi aika lähellä. No joo, se oli vesiperä niin sanotusti tämä kohta, niin lähdetään tästä alajuoksua kohti jonkun matkaa ja katsotaan, jos sieltä tulisi joku kivan näköinen kohta. Siitä raapastaan vielä ja joo, jos jotakin löytyy, niin sitten löytyy, mutta jos ei löydy, niin sitten varmaan jätetään aika lailla siihen tämä homma, kun ei ole mahdoton kannata aikaa tullata tässäkään tietysti. Hiekasta ei tietoakaan, isoja kiviä on turpeena. No, jatketaan loikkimista. Jos täältä pääsee hyvin kauhean, kun pitää olla varovainen, kun syviä reikiä täällä mahoutuu. Joo, löytyy tämmönen paikka, missä vesi tulee tälleen kivasti tältä kallioiden sisältä, tai kiviröykkiön sisältä. Tuolla pohjalla löytyy viimein hiekka. Alkaa olla epätoivisen nämä kuopat, mutta kokeillaan siitä nyt sitten seuraavaksi. On kyllä hienon näköinen, kun on kirkasta. Kvartsin palasta ja ties mitä siellä on. Niin jos on. Kokeilepa raapasta, miltä se näyttää. Ei mitään. Ei mihinkään.
Ei siinä tässä ole. Ihan minimaaliselta. Viesenkin alla mutaan. Niin Joo. Joo, kyllä tämä taisi olla semmonen paikka, että ei ole pärjännyt Lapiolla täällä. Tulipa nähtyä hienoja maisemia. Tiedetään ainakin sitten, ei kannata mennä. Tai ainakaan ilman kaivinkonetta ja räjähteitä. Aika raju paikka oli. Mutta jos tämmönen metsässä seikkailu ilman mitään sen kummempia sivujuonteita kiinnostaa, niin tilaa kanavaa ja paina peukkuja ja kaikkea sitä juttua. Niin katsellaan seuraavalla kerralla taas lisää.